Joo, moikka kaikki mimmit. Mä oon Else Pasanen ja mä oon Accountor Finacolta. Finaco tekee taloushallinnon softaa. Mä oon siellä ohjelmistokehittäjänä. Mutta itse asiassa mä oon koulutukseltani matikan ja tietotekniikan opettaja. Ja ei tosiaan minusta opettaja tullut, niin kuin ei mun kollegoistakaan tullut journalisteja eikä lääkäreitä, niin kuin he joskus semmoisista haaveili. Tosiaan me mietittiin tuossa meidän Mimmeen kanssa, että mikä meidän työuria yhdistää. Ja se yhdistävä tekijä, mikä me löydettiin, oli se, että meistä kukaan ei halunnut tälle alalle. Näin, että... Joo, mutta me vahingossa kaikki päädyttiin tavalla tai toisella tälle alalle. Ja tässä oli niitä meidän ajatuksia ennen kuin me tänne päädyttiin. Eli ei tietotekniikka-alan tutkintoa, ei Java-taustaa, ei taloushallintotaustaa, ei kiinnostusta tuotekehitykseen, eikä varsinkaan koodariksi. Ja varsinkin mulla oli semmoinen, että mä en halunnut koodariksi. Mä ehkä yhdistin siihen semmoisia stereotypioita, joita me nyt halutaan täällä kaikki purkaa. Ja sellaista... Ja tällä tavalla tässä nyt vaan näin pääsi käymään, että me itse asiassa päädyttiin tänne vahingossa. Sitten me huomattiin, että tämä oli tosi kiva ala ja me itse asiassa tykätään olla täällä. Ja se, mikä mua itseä kiehtoi tässä alassa, on se ongelmanratkaisu. Se oli mun mielestä tosi mielenkiintoista. Ja se ongelmanratkaisu on ehkä semmoinen perustaito, mitä tällä alalla tarvitaan. Ja se, kun itsellä on sitä kiinnostusta siihen, niin silloin se oppiminen on myös helpompaa, vaikkei sitä taustaa nyt niin olekaan. Ja sitten se, kun ensimmäisen kielen oppii vaikka Javan tai C-Sharpin, ei sillä niin väliä, niin kyllä se seuraava on sitten jo paljon helpompi. Sitten meidän työpaikalla varsinkin tätä oppimista on auttanut tosi paljon se, että meillä on aivan loistavat tiimit. Ne aina tukee, ne aina auttaa. Ne aina auttaa oppimaan ja kehittymään ja kehittämään sitä omaa osaamista. Ja se on ollut ihan yksi kaikista tärkein asia, miksi me ollaan tällä alalla tykätty olla ja miksi me ollaan tänne jääty. Ja meillä on myös semmoinen mahdollisuus, että sitä tiimiä voi aina vaihtaa, jos haluaa oppia jotain uutta. Jos haluaa vaihtelua työhön, se on aina mahdollista, koska meillä on todella monipuolisia teknologioita, todella erilaisia rooleja. Ja siinä on kyllä varaamista valita. Meillä Finacolla tosiaan, me ollaan taloushallinnon tämmöinen ohjelmistotalo. Me käytetään Scrumia. Scrum on se meidän tapa työskennellä ja se nivoo näitä erilaisia rooleja sitten vähän yhteen. Meillä on koodareita, arkkitehtejä, testaajia, designereita, vaikka mitä. Sitten meillä on myös tämmöinen meidän A plus lab. Siellä on meidän pellepelottomat kehittelee kaikenlaisia tämmöisiä tekoälyratkaisuja erilaisiin niin kuin tämmöisiin ehkä vähän tylsiin ja semmoisiin rutiininomaisiin kirjanpidon töihin. Ja esimerkiksi kuitteja voidaan jo lukea niin suoraan kuvasta ja sieltä tallentaa ne tiedot. Mun oma urani tässä firmassa, mä oon ollut semmoiset 2 vuotta täällä. Mä aloitin front-end-kehittäjänä. Aika pian mä siirryin back-end-kehittäjäksi, koska siellä tarvittiin ja osaajaa ja mua se kiinnosti. Siellä mä oon ollut jonkun aikaa ja sit mä oon hiljattain vaihtanut mobiilikehitykseen. Mä aloitin siis JavaScriptista ja kaikesta tällaisesta, ehkä Angulariakin oli siellä ja sit vaihtui C-Sharpiin ja nyt sitten on Java ja Reactia. Eli aika monenlaista on saanut tässä lyhyen urani aikana tehdä ja aina löytyy lisää opeteltavaa. Se on ollut mun mielestä erittäin kiinnostavaa. Ja se on niitä asioita, joista mä todella pidän tässä alassa, että aina pääsee niinku uusien ongelmien kimppuun ja aina saa niinku pääsee kehittyä ja aina on jotain uutta, mitä saa opetella.
Ja sen mä haluaisin teille sanoa kaikille, että uskaltakaa niin kuin haaveilla ja unelmoida niistä kaikista mahdollisuuksista, mitä tämä ala voi tarjota, koska näitä mahdollisuuksia on todellakin niin kuin loputtomasti. Voi olla koodari, voi olla webbikoodari, mobiilikoodari tai vaikka designeri tai vaikka testaaja. Vaihtoehtoja on paljon. Kiitos tästä ja tulkaa moikkaan meitä meidän standille. Meillä on myös mukana meidän robotit Ursula ja Fiina. Niiden kanssa saa käydä leikkimässä. Ja meillä on myös workshoppi tulossa tuossa toukokuun aikana. Pääsette sitä myös äänestämään meidän standilla, jos kiinnostaa. Kiitos. Kiitoksia.